alas, rannet ulospäin. Hyvä. Oletko siellä sun pala? Hyvä. Täällä. Taas rannetta, käsi alas, rannet ulospäin. Hyvä. Mene suoraan, käsi ylös. Käsi alas. Hyvä. Oikein ottaa. Hyvä. Käsi alas ja rannet ulospäin. Tää nyt niin, että on lopullinen nopeasti. Anna kaveri. Pokaisen jälkeen saakka. Hyvä, kuusi vuotta. Tuli hyvä pysäyä. Käsi alas, rannet ulospäin. Hyvä, mene suoraan. Käsi ylös. Käsi alas. Oikein kautta taas vähän käydä. Joo, hyvä. Seuraava. Täällä. Seuraava. Taas heti kun lähdet liikkeelle rannet ulospäin, vaan käsi alas, hyvä. Ja oikein kautta taas rannet ulospäin. Käsi alas, rannet ulospäin. Mene suoraan, hyvä. Hyvä. Ylös. Käsi alas. Joo, hyvä. Tuli suoraan toi loppu. Perustaa asentamisen. Hyvä. Asu. Jos mä sen jotain jää vielä liikkeelle. Joo. Joo, minä liikkeelle. Turhaa kuulua. Joo. Otatteko helppoa palloa? Kuka olisi aina? Mä en ole tunkenut muuta kuin palloa. Vielä on. Katsotaan siinä, että katsotaan suoraan palloa. Muoka. Hyvä. Näin. Täällä. Maahan. Hyvä. Tee se istuminen vielä. Katsotaan sellaista kannoja. Kiitos. Kiitos. Täällä. Istu. Hyvä. Hyvä. Tee tuosta oikein, niin odota se katsoa tuolla kehukita ja sitten vastaan. Joo. Sen samalla hetkellä. Kiitos. Täällä. Istu. Hyvä. Hyvä. Sitten jättä maahan ja otetaan se. Täällä. Kiitos. Täällä. Maahan. Täällä. Maahan. Hyvä. Siinä vissiin vähän katsoo palloa. Joo. Odota siinä sen takia, se katsoo sua ja sitten vasta palkat siellä palloa. Joo. Niin vähän viivettä siihen pallopalkkaan. Niin Täällä. Maahan. Hyvä. meni vähän aikaa sitten. Joo, se aikaiset työtteli nyt palloa. Täällä odota, täällä vaan niin senkin se selitykset, että katsoo sua. Ja sitten kiinuttaa sitten palloa. Joo. Okei. Täällä. Maahan. Maahan. Hyvä. Vähän menee aikaa. Joo, se on aikaiset. Niin. Maahan. Hyvä. Maahan. Hyvä. Kokeile seuraava helposta vähän, teekö maailmalla vasta palloa tällä. Tai vaikka se nyt pyrkii, jos ei jää sinne suoraan. Se vähän turhautuu siinä, se auttaa. Maahan. Hyvä. Jos se ei suunnitteli tuossa, on palloa. Valmius. Okei. Täällä. Kiitos. Täällä. Kiitos. Täällä ei. Täällä. Kiitos. Täällä. Kiitos.
Sä voit tehdä noissa esulisliikkeen melkein sitä lakilaisen keskittymisen paremmin. Sä voit melkein sisältäkään ennen vastaisesti koira taakse. Heidät sen lakilaisen koira taakse. Niin se pääsee takaa hakemaan. Täällä. Seiso. Sit vaan. Just voittaa. Täällä. Seiso. Hyvä. Täällä. Vamo. Seiso. Mitä mitä sä oot suunnitelleen yhden sanoja, vaan näkyy, kun tuon valkoon? Se vähän seurata sun käsittästä, mutta nyt olisi tuossa ajatusta, että se aulasta, sen jälkeen kun tärkeää katsoo suoraan palkkaa, kun se pääsee käsiäksessä tulee pois. Niin sitä sanotaan, se kuunnelmaa suoraan, että se ei kannata käsiä. Se vaatii vielä vähän käsiä. Eikä välttämättä vielä lähti tekistä poistamaan käsiä, mutta kukaan ei käsiä. Sen jälkeen Sitä voi olla paljon. Näin. Tuo tänne. Tuo mennään. Täällä. Kiitos. Seuraava. Kääntyy. Täällä. Ne samaa mieltä ovat pallot onnellisia. Kiitos. Seuraava. Just suutari. On se samassa Kiljukalle, että samalla lailla. Hienosti. Hyvä on muu. Siitä saa pelaa pallokasta, me saa siitä pois. Ei näe mitenkään. Joo. Laitetaan kahden tuolla. Katsotko mikä tuolla. Hyvä. Jee. Hyvä. Sitten vasta haareen hauska, vaikka hauska saattaa kantaa. Käännä auki.